Terve, tuota Korpi Oskari, niin on siellä semmoista vanhaa myllyä kuvaamassa. On täällä mukava katella, kun vesi virtaa ja mukavasti ääntää tuo vesi. Tässä on nämä rakennelmat. Tuo siltakin on tuommoinen komia. On tässä mukava ilta. On. Siitä ne on avanneet aina vettä menneen tuonne myllykiveen on syöty. Rattaat on syötetty. On kyllä hyvä juttu, kun on säilytetty näin kauan. Ja tuo rakennus, sen tuohikaa, pitää olla. Kyllä siellä on tämmöinen näkemisen arvoinen pahe. On kyllä mukava kate. Sieltä se vesi virtaa pois. Kiitoksia. Tämmönen raportti Kainuun Korpi.